Topi Marjamaa, sinä olet yksi tämän tankkarin vanhimpia luotseja, jotka täällä vieläkin tänä päivänä pyörii. Sinulla on nyt täällä huvila, mutta muistellaanpa ihan niitä alkuaikoja, kun tulit tänne tankkariin. Milloinka se tapahtui ja miten? No, minä tulin ensimmäisen kerran, minä olin ollut yhden kesän vuonna 1934, niin minä lähdin merelle ja 35 tammikuussa tulin pois. Ja silloin sitten niin seuraavana keväänä minulla olisi ollut kyllä ahvenanlaisen purjelaivan paikka, mutta täältä Wikströmin niminen luotsi, joka vieläkin elää, on siis minua vanhempi virassa. Hänellä oli liian vähän meripalvelusta ja sitten piti mennä kouluun ja isä sai minun houkuteltua, kun isä oli majakkavartijana sitten tulemaan VT-luotsioppilaaksi tänne, joka meni aivan hukkaan minun käsitykseni mukaan. Palkka oli niin pieni ja sitten ei saanut minkäännäköistä valtionpalvelusta eikä mitään, koska mä olin liian nuori. No minä menin sitten kouluun niin 38 ja 9, sitten mä vielä sellisin perämiehenä ja sitten tuli ne armeija-ajat. Ja sitten merenkulkuhallitus haki minun siviiliin, että mä olin vuoden välillä täällä ja sitten kun kannas alkoi murtumaan, sitten mä joutuin uudelleen sitten loppuajaksi takaisin armeijaan. Tämä vuoden oli sota-aikana täällä komennettu. Muistelepa vähän vuotta 1935 ja niitä aikoja. Se taisi tämä tankkarikin olla jonkun verran erilainen paikka siellä. No tietenkin esimerkiksi luotsiasemaha oli puinen ja samanlainen tyylillä rakennettu vähän kuin nuot. Ja siellä oli sitten monta miestä nukkui samassa huoneessa vähän ja niitä oli sitten hajotettu näihin myös, jotka on niillä nyt, ne on kaikki nämä nyt luotsien kesäasuntuna, jotka oli silloin majakkavartijoita, kun niitä oli 3 ja niillä oli pari huoneet ja majakkamestarilla oli 3 huonetta ja sitten vielä työhuone tässä rakennuksessa. Meillä ei ollut sitten kyllä tuolla oli ahtaat tilat siinä vanhassa luotsituossa. Sitten oli ne koneet, nehän oli vaan luotsioppilas joutui hoitamaan niitä koneita ja veneitä ja ne piti käydä, ne oli semmoisia vanhoja, yksi oli se valtiovene, oli 2-silintelin Olympia ja ne luotsien omat, kun niitä piti olla, niissä oli sitten ne vanhat semmoiset isopyöräiset olympiakoneet kyllä, mutta ne oli varmoja, kun se vaan lähti käymään, niin se sai olla, että se tuossakin kun aina tavallisesti melkein kun mentiin ulos myrskyllä, niin tuossa tankkarin pohjoismyrsky oli melkein siinä, että kone pysähtyi ensimmäisen kerran. Tai ainakin löytyi yhtään, mutta kun se raskas vauhtipyörä pyöri, niin se lähti käymään. Siitä vauhtipyörästä, kun se pyöräytettiin käymään? Siitä pyöräytettiin, paitsi sitten se uudempi, niin siinä oli takana. Mistä me otettiin se valtionvene. Oli 2, sitten oli niitä, jotka oli semmoisia oikein niitä raskapyöräisiä vanhoja, jotka oli luotsia omia. Paljonko täällä oli silloin vahvuus? Täällä oli siihen aikaan, oliko se määrävahvuus, oli vissiin 10 luotsia ja 2 oppilasta, mutta eihän niitä tainnut olla aika harva, että ne oli täysin. Että kaikki luotsas ainakaan niistä. Sieltä lähti vanhempia eläkkeelle ja sitten otettiin, taikka se piti olla oppilaana ensin, kunnes se sai ohjauskirjaa ja sitten se joutui varttomaan, kunnes tuli vakanssi, jos ne oli täynnä. Kunnes tuli paikka, sitten ne 2 oppilasta kilpaili sitten, että kumpi sen sai, kummalla oli suurempi kannatus. Kuinka pitkään luotsit oli täällä saarella? Käytiinkö täällä viikoittain silloin jo maissa? Ei ollut minkäänlaista. Se oli aina niin, että se sitten vielä kun minäkin olin jo luotsi, niin mulla olisi ollut, ettei täällä ollut mitään tehtävää. Ja minä sitten soitin ja sattui luotsivanhi olleen vahdissa. Ja mä hänelle sanoin, että mitä mä tuun, kun vene oli maissa, että mitä mä sinne tuun, että mä ehditän silloin taas en tule, että kun ei mulla ole vartiovuoroja eikä mulla ole tietoakaan luotsausvuorosta ja muusta, niin se sanoi, että kuules nyt, että asia on sillä tavalla, että täällä on se paikka, mistä me saadaan palkka ja sä tulet tänne nyt. Se oli oikein niin kuin armeijan koventus. No täällä oli sitten vapaa-aikaa kuitenkin. Vapaa-aikaa oli, mutta kun ei ollut mitään tekemistä. No miten se aika kuluu? No se oli radiota, kuunneltiin, silloin ei ollut vielä telkkareita eikä muita, silloin ennen se oli radiota, kuunneltiin ja koitettiin sitten
tuoda kirjoja. Oli täällä nyt jonkinlaisia kirjastoja ja tuolta Vintiltä löytyi paljonkin semmoisia vanhoja kirjoja. Että sitähän ainakin minä luin paljon silloin ja kaupungista kuljetin niitä sitten lainastokirjoja ja muita sellaisia. Joko sinulla oli vaimo silloin? Ei, toki kun oli. No miten se poikamies? No kyllä se oli niin pitkä, niin että kun se kesä oli, niin mä kahtena sunnuntaina pääsin kaupunkiin oikein luvan puolesta. Että sitten joskus tietenkin sitä aina veneen kanssa käytiin siellä, mutta että oikein tosi pyhäksi päässyt. Sitten kun ne ilmoittivat, kun mulla oli armeijassa, niin että täällä olisi paikka, niin mä kirjoitin takaisin vanhemmille, niin että mulla on paljon parempi olla, kun mulla oli semmoinen moottoriveneen kipparina laivastus. Niin tästä mulla on enempi ja parempi olo täällä kuin siellä Tankkarisaaressa. Niin sieltä sitten niin silloin luotsivainen Pirtti Loma oli sanonut, että ajat on muuttuneet, että kirjoittaisi sille, että se laittaa paperit sisään, että he hommasivat edelleen. Ja mä sain komennuksen sitten tänne ja mä olin melkein vuoden oli sitten ja sitten tuli uudelleen sitten. Kutsuttiin armeijaan pois täältä sitten. Kyllä ne kalasti toisinaan oikeinkin paljon ne vanhemmat, jotka oli silloin ennen sotia. Niillä oli silakkaverkkoja ja kaikki, että ne kalasti oikein, että siitä oli jonkinlaista hyötyäkin ja siikaa sitten syksyisin, mutta ei minulla ole koskaan ollut. Ja isä, kun oli majakkavartijalla, hänellä oli jonkun verran verkkoja, että mä isän kanssa sitten isän autan sinne. Tai sillä tavalla sitten lähdin joskus niiden toisten. Että ei mulla ollut kovin paljon 10, mulla on nytkin, mutta ei ne nyt ole olleet, vaikka mä vaan kesiä on täällä niin parin kesän vedessä ollenkaan. Sanoppa kuule ihan luotsin työstä silloin. Mitä luotsi teki? No kyllä se työ oli samanlainen kuin nytkin, niin se ohjasi laivat tästä tankkarin ulkopuolelta satamaan ja pois sitten. Ei siinä työ millään tavalla joutui pitämään vartiota täällä, mutta silloinhan oli se kaikki oli, tiedot oli epävarmoja, että siinä oli sitten ne vartiovuorot oli toisenlaisia kuin nykyisin kun niillä on pakollinen ilmoittautuminen 2 tuntia ennen, niin nehän hyvin ehti ja radion kautta ilmoitetaan, niin että ne saa tiedot. Silloin oli vaan joka laiva, joka meni ohi tuossa, niin siinä jouduttiin, jos oli tänne odotettavissa ja ne ajoi toiset likeltä rantaan, niin siinä jouduttiin vain kiikarin kanssa katsomaan, että haluaako se luotsi, että onko siellä lippu paikallaan, jolla se pitää luotsia. Jos se muistutti niitä, ja koskaan ajat ei pitäneet paikkansa. Kuinka paljon se saattoi heittää se aika? No Purjella silloin oli purjelaivoja, jotka kävi paljon vielä, niin niillähän heitti päiviäkin. Eihän ne saatu mitään muuta tietoa, että milloin ne on lähteneet Saksasta yleensä tai mistä lähtivät sitten. Kun ne pienemmät raumalaiset ja ahvenanmaalaiset, ne kuljetti parruja täältä silloin ennen sotaa Saksaan. Niin sieltä tuli vaan tieto, että silloin se on lähtenyt ja sitten sai vähän tuulista päätellä, että mitenhän se olisi onnistunut se matka. Sanoppa purjevene, miten se ajettiin satamaan? Purjeillako se ajettiin? Purjelaiva? Niin. No siinä joutui hinajaa, jos oli, ei koko aikana silloin kun vielä purjelaiva, sitten kun mä olin jo luotsi, niin yhden kerran minä olen mennyt niin vallan purjeella niin vanha aikaan niin satamaan. Mutta kyllä se yleensä oli niin, että se ankkuroitti siihen laiturin ulkopuolelle ja sitten hinajaa apusteli. Jotka oli jossain elokoneita, jotka oli purjelaiva. Minkälaisissa kunnossa laivat oli silloin? No en tiedä, kyllä ne kaikki oli tietenkin, mutta... Saiko ne ohjattua satamaan? Sai, totta kai. Eihän sellaiset verinen päässeet, jos ei ole verikelpo. Kyllä, ne oli tietenkin. Kaikki oli, mutta se riippui vähän varustajasta ja sillä tavalla, että nehän jokainen yritti maalisää muissa tietenkin, että sitä olisi tänne säästää. Mutta kyllähän oli katsastaja, kyllä silloin piti jo katsastaa kaikki laivat, niin kyllä ne vaati, että ne piti olla siinä määrätyssä kunnossa. Ei ne voi ne olla ihan minkälaisia romulaatikoita silloinkaan. Oliko silloin ihan alkuaikoina niin jo radiot käytössä? Ei ollut muita, ei ollut tällaisia niin kuin nykyisin, mutta radiosähköttäjä oli, niissä laivoissa, jossa oli radiosähköttäjä, niin siellä saattoi olla semmoinen suuri radiopuhelinkin myös, että sittenhän ne antoi niin kuin ilmoituksia niin joko sähköttämällä Vaasan radion, niin kuin tännekin meille, niin Vaasan radion kautta tuli sitten soitto, niin että se ilmoittaa silloin olevansa tai
sitten suoraan, jos niillä oli radiopuhelimia jo, mutta niitä oli vähän kyllä, niin sitten ne sai keskuksen kauttakin meihin niin tavallisen puhelinyhteyden, joilla oli sellaisia. Mitä oli se rahti pääasiassa silloin? Oliko se puutavaraa? Puutavaraa ne pääasiassa vei sitten ja kolja ja koksia ja sellaista tuotiin. Kuinka vilkkaasta käytössä tämä Kokkolan satama siihen aikaan on? No, jos vertaat esimerkiksi tähän viimeisiin päiviin, kun olet ollut täällä. No nythän ne on paljon isompi, että nehän luvut on paljon suuremmat, mutta kyllä niitä silloin niin kuin luotseillakin luotsausvuoroja tuli paljon enemmän, että sitä oli sitä, vaikka oli. Nythän niitä ei olekaan niin paljon, ja sitten kun ne on vielä, niillä on ne vapaat, että niitä on hyvin vähän aina kerralla työssä. Meillä se oli aina, että se oli se kiertävä vuoro, josta oli aina silloin oltava. Että kaikki oli tavallaan, kun talvi oli vapaa, niin se katsottiin, että koko kesä, että siinä ei ole vapaa-aikaa, mutta kun se oli hautajaiset tai joku sellaista. Kävikö koskaan niin, että laiva pääsi livahtaa ohi tästä? Se ei sattunut kiikariin? Ei kyllä se, en minä oikeastaan muista, että ei ne monekkaan, niin ei ne. Nehän sai suomalaiset laivat, jotka tuli Suomen satamasta tai lähtivät täältä ja menivät Suomen satamaan, niin ei ollut pakko käyttää luotsia, jos ne luulivat pärjäänsä. Ulkolaisilla oli kaikilla pakko, että kyllä ne yleensä pyysi. Saattoi siellä olla joku pieni saksalainen sellainen, joka oli käynyt useampia kertoja, jos vahtimies ei sattunut heräämään, niin saattoi ollakin, että se oli mennyt omin nokkissa. Oliko tässä koskaan semmoisia täpäriä tilanteita, eli esimerkiksi Karille jo kyllähän niitä tietenkin aina semmoisia lähellä ollut joka miehellä tietenkin, mutta onko sinulla henkilökohtaisesti mielessä joku? On mullakin pohjakosketus, niin ettei sitä oikein taho niistä välttää ja sitten niin satamassahan siellä on tietenkin ollut sitten, että laiva on lastattu joskus liian syvään laiturissa ja taas sitten kun on menty siihen, niin on pitänyt vaan väkistä yrittää, mutta se on sitten siinä, että se on sitten päällikkökin sopinut sen, että antaa mennä, kun siellä on hiekkapohja, ettei sinne nyt suuria tapaa. Miten sinä kommunikoit näiden kapteenien, laivanpäällikköjen kanssa? Oliko teillä joku yhteinen kieli vai miten te? No sehän englantia, se on se merikieli, mutta täällähän niin saksalaisia kävi niin paljon, no Ruotsia luonnollisesti niin skandinaavisten laivojen kanssa ja sehän se oli täällä pääasiassa silloin sota, niin se oli, luotsit olikin kaikki melkein ruotsinkielisiä, että se oli niin kuin meidän tuolla luotsiasemalla keskustelukielenäkin oli siihen aikaan ruotsi. Niin sitten ja Saksahan sitä tietenkin melkein jokainen jonkun verran osasi sitten myös. Ja sitten se tietenkin oli vähän, jotka oli huonompia kielestä, kun radio alkoi tulemaan, niin niillä oli hankaluuksia sitten, kun radiossakin pitänyt puhua. Kyllä niitä enempi oli, kun siellä oli ammattikalastajia, siellä oli aivan semmoinen joka kesä, niitä oli 4-5 oli sitten niitä. Tässä oli Buudöt ja sitten oli 4, niitä oli ainakin vakinoissa, muistaakseni, joka kesä oli. Ja tämä määrätty ajan niin kesäaikaan. Joo. Tämä saari on varmasti muutenkin aika paljon siitä muuttunut. Tuntisiko enää samaksi saariksi tänä päivänä? No ei, täällä oikeastaan nämä valtion rakennukset on kaikki niin ne vanhat, että se luotsitupa on purettu ja sen tilalla on tuo uusi. Niin että nämä on samanlaiset kuin ne oli siihen aikaan, ne oli majakkahenkilökunnan käytössä ja niin. Ja sitten nuo pikkumökit me tehtiin siihen aikaan, ne oli kaikki möikiä, sitten merivartijat laittoi pari kappaletta, kun ne oli täällä, ja, jotka on tuossa sitten alempana tuolla ne 2. Niin ne oli merivartija, mutta ne kovin kauan täällä olleet. Niiltä jäi sitten mökit tänne, ne luuli, että ei saa olla. Ja
kesäksi otti perheeseen ja teki ne. Mutta noita venevajoja on aika paljon purettu. Niitä on, joo, se on muuttunut, mutta ne oli silloinkin ei niitä monta ollut oikeastaan käytössä siinä. Sitten ei täällä niin kalastajia ollut kuin ne 4 sitten, jotka oli. Eikä kaikki niistäkään ollut ihan. 2 oli enemmän Vuuden ja alueellisesti. Viimeinen, joka on tuolla, se toinen, sen omistaja oli täällä vakituisesti. Ja sillä oli rysiä täällä ulkona kesäaikaan. Se tuli keskikesäksi sitten tänne Tankkariin.